Täällä sitä ollaan, kuulkaas. Crazy Time pelin ihmeellisessä maailmassa. Äläkä anna nyt sitä panchin chon chun chan chin chon. Ei riitä. Mä laittoin tässä nämä äänet päälle, mutta yritin silleen vähän balanssiin laitella, että ei tarvitse kilpaa huutaa tämän kauniin naisen kanssa. Noin. Vitosen mollukalla ja ei kun Menox sanoi Anni Lennox. Vai mitenkin se menee? Mä lähden tämän burugummin poikkeen hetkinen. Nyt olisi lupaa mennä Punchin John. Mutta yli menee heittämällä. Käshuntti voisi olla yli menee siitäkin. Nope. Pelaillaan tätä näin nyt tässä. Pikkusen kutkuttelis kyllä. Semmonen eräs tota virtsamutteri. Virtsamutteri myöskin. Mutta ketkä ette tiedä, niin en tarkoita nyt oikeesti mitään niinku semmosia vaan karkaa tarkoita. Noni. Ei, siellä oli jarrunainen. Nyt. Käsijarrua pikkusen höllemmälle. Siitä vaan satasen betsiä. Kaksi kappaletta, Crazy Time, yksi satanen ja johonkin näistä toinen ja bujaa. Olisi se aika järkyttävä, kun menisikin sitten Crazy Time. Crazy Time X25, 100 € panos. Joo. Coin flippi kertaa 5. No, otetaanhan tämäkin vastaan. Yli menee. Kymppiin pysähtyy. Minun veikkaus. Aika hyvä. No, sieltä vähän takaisin jotakin. 11 €, kiitos. We do not want repeat our bets automatically. No. Tässä on muistaakseni, mitähän tästä olisi se suurin koskaan voitettu. Kyllä katse useita tuhansia äksiä on. Varmaankin. Tehdäänpä yksi tämmönen. Noin ja noin. Tai itse asiassa kaksi. Tämän jälkeen vielä toinen kympin betsillä. Ja sitten 200. Lähdetään noita muita pelejä. Ui, koiflippi. Koinlippi. Nyt sieltä. Koinlippi. Yli menee heittämällä. Ja seuraavaan. No aika lähellä. Yli. Kymppi. Ei jaksa kymppiinkin. Sitten vielä yksi. Samanlainen. Noin. Ja kaupan päälle. Noin. Sitten lähdetään tosiaan muitten pelien kimppuun. Annapa nyt se Crazy Time. Kiitoksia. Casino Zeppelin. Win up to 6700 bet per spin.
Okidoki. Okei, tässä on 10 niinkun. Joo, 10 on maksimipanos. Kyllä. No, tyydytään me nyt vähän pienempään. Mennään tuolla eurolla. Ja noin. Otetaan 6700 euroa. Kyllä. Se voi olla maistus. Ehdottomasti. Noni, sieltä tulee. Juu. Keskelle tipahtaa. Tänne, tähän tulee, kattokaa. Almost. Joko nyt? Ii, kun yli meni. Ja Teasing is real. Teasing is real, guys. Kuikaa tähän se boneri, boneri nyt sieltä. Come on. 6 jörbelöä tuli. Kello on vielä 10. Kokeilin, että jos en puhu mitään, niin olisiko se paremmin tulla. Ei toiminut. Otetaanpa... Noin 80. Hairollia. Todellista hairollia. Oho! Heti! Kattokaa. Nyt se bonaari sieltä. Come on. Miksi? Miksi sinä tiisaat? Toimita perille sen. Dang! No, käyn vähän kokeilemassa muitakin gameja. Tämä se on kanssa semmonen suht koht legendaarinen peli. Aikoinaan on tullut pelattua tätä nimittäin aika paljon. 25 noin ja noin. Ja itse asiassa mulla on tästä pelistä muistaakseni 1 tai 2 semmoista ihan kovaakin voittoa. Nämä on bonaarisymboleita. Semmoinen aika simppeli niin kuin pelinähän tämä on, että ei mitään ylimääräistä. No niin, sieltä. Kattokaa, heti 15 euroa. Mutta voi maksaa aika mukavasti. Joo, näitä 3, niin se on bonuspeli. Magic Mirror Deluxe 2. Ja tää on muistaakseni se paras symboli, tää nainen. Toi. Jos en ihan väärin muista. Thank you.
Ei perhunen, perhunen. Kolme kappaletta noita tarvitaan. Kolme. Tätä... Näin. Vieläkö saada yksi? Vielä. Ja sitten Legacy of Dead. Noin. Noin ja noin. Annapa bonuspeli meille. Kiitos. Melkein. Paljoa mä en pyydä. 1820. Semmonen kotiutus. 1820 euroa. Se on semmonen salainen numero ja luku, minkä hän toteuttaa. Nyt jos nytkähtää 1820 kotiutusta, niin... Ensin tarvitaan bonus. Ja siitä on sitten hyvä jatkaa eteenpäin. Otetaanpa muutama tarkistuskiekka. No. Amppelimiehiä meinas siihen tulla. Amppeliukkolinja kyllä maistuisi. No, käydäänpäs näitä jackpot-pelejä kokeilemassa. $50,000 on siellä. 100,000. Bank Robbers Pelectra. Kokeillaanpa tätä. Lucky Bank Robbers. Aha. Nyt on kyllä se. En ole ihan varma, että haluanko mä nyt tätä pelata. No, kokeillaan muutama kiekka. Sen näkee nyt tämä. Tää peli, että ei mahda ihan ehkä miljardeja maksaa, ellei sitten joku megalomaaninen jackpotti osu. No, rullaa. Sieltäkö tulee? Nytkö tulee miljardi? Come on. Et ala nyt sekoilemaan ja lagimaan. Noni! Oliks toi oikeesti sen merkki, että se niinku tiisas jotain? En tiedä. Tuskin. $2,230,20. Mitenkä tää tälle lagittaa? Oikeessa mä olin, että en oo varma, haluuks mä pelata tää peliä. Nyt jos annat bonuksen, niin sitten perun puheen. Yes, kyllä. Ei joku 5 ilmaiskierrosta. Ei maksa mitään. Ja ohi.
Jee, 8 euroa. Ohi. Ja 8, 15. Osuu nyt joku premiumi. No. No. 39.2x. I'll take it any day. Joo, kyllä nämä pelit, tai tämä ainakin on varmaan semmoinen peli, että ihan semmosia monsterivoittoja voi voittaa, ellei sitten just näistä jackpoteista tule. No, onpahan kokeiltu nyt tämäkin. Mut lagittaa kyllä nyt niin reippaasti, että en jatka tätä enempää. Sikäli mikäli tää spinni saadaan pyöräytettyä. Tasaansa 200. Joo, ei ihan tasaa, mutta melkein. Sitten katsellaan muitakin jackpot-pelejä. Wild Spartans, okei. Okay. Kuustoista coins, hold the jackpot. Xmas edition, kokeillaanpa tätä. Kopastanpa tätä. Okei. Okay. No. Tää euro maksimi vetsi. Kyllä. Tehdäänpä näin. Näin 20 ja eiku menoks. Maps on mielenkiintoisen näköinen. Interesting game. Nyt noita Grand-hommeleita sen verran sinne ruuttuu, että iloinen nyt kähtää sieltä. 1000 euroa. Looking really good. Onko yhtään voittoa vielä antaa? Ei jotain. Siis niinku palautusta yhtään euroa. 20 dead spinni. Okei. Okay. Tää oli muuten hyvä. Tää oli tosi hyvä. Antako yhtään voitto? Ei. Ei tarvittu. Ruutu täytteen nyt noita. Noita. Näitä, Grand. Mikäs tää on? Kaskinfini. No. Mitä nyt tapahtuu? Hold the jackpot bonus game. Aha, elikkä nyt kun päästään jahtaamaan jotakin herkkiä. Elikkä nyt tarvitaan näitä, siis jotakin näitä lautasia tänne, mutta mitään lauta tänne ympärille. Joo, ei sit. No. No, 16 euroa. Kiitoksia. Tätäm. Yksi 8-0. Tätä näin ja sitten vaihtuu game. Kato, siellä hyppii pukki.
Jackpot-peleillä jatketaan. Hetkinen, tätähän me äsken pelattiin. Täällä on tämmönenkin. Hot Slot 777 Xmas Edition. No, antapa sen olla. Silver. Okei. No nyt on kyllä niin eeppisen näköinen tämä. Tätä täytyy kokeilla. Grand Express Fiesta. Tää on Euroviillä 10 ja 20. Aha. Se jäi tohon niinku. No mikä on? No nyt siihen väliin. Tähän tarvittais myöskin näitä vaileja. Kiitos. Ei sinne kuin tänne. Tänne vaildeja. Hei. Mistä? Ei, no niin, ja nyt tänne. Tänne tähän väliin nyt yksi. What the? Niin, niin. Annapa se bonus sieltä nyt. Onko bonaari? Onko tää bonus peli? Kyllä. No niin. First class theater. Okei. Okay. No. Annapa nyt jo wildiasta. Ihan tämä ruutu kokonaan täyttää. Jos semmonen on mahdollista edes. Wildeja vaan. Koko pönttö täyteen wildeja. Ei tämmösiä dead spinnejä kuin wildeja. Pystyykö se retriggereitä tulemaan? Vielä on 5 kiekkaa jäljellä. Wildeja. Come on. Voi rähmä. Nyt tänne kärkeen, tänne niitä wildeja. Tänne. Annapa nyt tänne. Tähän näin. Tänne kaksi vaihtia tänne. Vielä olisi 3 kiekkoa. Onko mahdollista saada 100x tästä pelistä? 150. En usko. Noniin, ja tänne nyt vaihtia. Yksi kiekka enää. Ei. Voi. Kylläpä on melkoisia bonuksia. Amazing. 41 euros. This is absolutely phenomenal. Mitenkäs se nyt jäi taas näitä? No, on vähän kyllä ihme. Oi. No nyt sitten tähän näin. Kaksi wildia. Tähän ja tähän. Joo. Semmonen. No kyllä kai tämä yksi. Tämä on vielä tämä yksi juttu nyt runtattava loppu. Oi! 8 tarvitaan. Tai siis. Niin. Mitenköhän jos ruudun täytteen antaa noita wildeja? Ei tajaa nyt tällä hommalla kyllä tulla ainakaan ruutua täyttää.
bonuskin kävisi. White line olisi kyllä kiva. Ei. Ei. Ei kerrassa mitään. Omalla lailla tää on aika mielenkiintoinen. Kai tää varmaan voi jotakin maksaa, kun voi oikein... Ei! Oikein vaan vaillit tuonne ruuttuun nytkähtelee. En tiedä. Niin kun sanotaan 100x:kin, niin voi olla tiukassa kyllä. Semmoinen ihan mielenkiintoinen kyllä on muuten. Juu, eiköhän mä nyt uskota. Grand Express Fiesta. No 180 tota. Ellei ala ruveta rykimään noita wildia ihan hervottomasti tuonne ruuhun. No, nyt tarvittais tänne, keulille. Eikös niin? Eikö niin? Eikös niin? Täällä ois iso tila. Miksi et laua tänne? Joo, nyt. Nyt lähdetään jotain muuta kokeilemaan. Vai antuuko se nyt nämä? Häh? Express free spins. Fill any row for... Okei. No ei vielä lähetä käsitä. Annapa nyt se jackpotti sieltä. Kolme spins. Free spins. Mitäs tässä nyt pitäis saada? Minor. Anna nyt se minor. Joku sinne. Anna se minor. Onks tää minor? Ei. Toi Grand kyllä maistus. No, nyt sitten ruutu täyttää. Et jätä yhtään tyhjää sitten. Eihän nää kyllä ihan mitään megalomaanisia ole nämä bonukset. 30! Eiku mitäs tässä tulee? No se... 67. No, jotakin. Joo, oh, mielenkiintoisia pelejä! Mielenkiintoisia pelejä. Otetaanpa yksi spinni vielä. Das X Boot. No Limitin pelejä. Oh. Käydäänpä kokeilemassa. Teiköhän pitkään tää antaa video muuten. 32 minuuttia. Ko. Ilmeisesti. Niin tässä pystyy ostamaan. Paljonko tässä? Ui, 87. €1,050 on 3 €. Hurjitaanko? Yksi tämmönen. Hurjitaan. Yksi. Anna ees omaa.
edes omat. Näyttää tosi hyvälle. Todella hyvälle. Ei tajua tulla omia. Ei taida tulla edes omia. Paljonkohan tässä muuten on maksimi? Maksimi tota X-määräinen voitto. Mitä on mahdollista saada? Ei tää nyt tulla ihan omia. Mikä nollabonus? Pääasia, että ei nyt nollabonaali kuitenkaan ollut. Otetaanpa muutama ihan tälleen. Nyt kun nyt käyttäis sen bonuksen. Noin. Ja noin. Sitten käydäänpä muutama. Kaksi kappaletta nyt. Ehkä. Ehkä kaksi tai enemmän, mutta extra chilli. Extra chilli. Tää on kyllä niinku semmonen mielipiteitä jakava peli, sanotaanko näin. 8 spinniä ei koskaan kannata kollektaa. Aina gamble, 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 gamble. Hyvä, 12 päästiin jo. Elikkä jos se menee näihin, niin silloin se kosahtaa niin sanotusti, menee pissirakoon. Näihin kun se osuu, niin no niin, ja tähän viuhkaan. Viuhkaan. Samaan. Ei, kun meni pissirakoon. Bonus complete. Ja vielä yksi. No niin, tähän pystyy nimittäin tipahtamaan semmonen. Just tämä, plus nelonen. Elikkä me päästiin muistaakseni nyt niinku suoraan kuuteen. Ei kun 12. Joo. Ei oteta 12, vaan 16. Ja tässä on mahdollisuus niin päästä 24, mikäli uskaltaa ja haluaa. Kämplätä. Noin ja noin. Ja taas. Taas päästiin 12. Pitäisikö nyt ottaa 12? Nähtäis nyt yksi bonaari. Vaan kämpiä. Ja nyt tämän jälkeen sitten karkaa. Voi perhonen! Tehdäänpä näin. Kunttiin. Oikeitten pelien ääreen, mistä alkaa kärisemään. Ai niin, joo! Näitä kun näitä droppeja tulee, näitä kolikkoja, niin tää niinku sitten halpenee koko ajan, tämä
osto. Saa tässä jonkun aikaa pyöritellä ennen kuin se nollissa on. Tästä pelistä meikäläisellä on... Mitähän mulla on maksimi? X määräinen voitto tarkoitaan. Kyllä se on varmaan... Hetkinen. Joo! Oliko 40 sentin osto vai 60? Oli 2000 X mikä se oli. Jotakin semmoista, että on semmoinen mielikuva. Pari tuhatta X. Pari tuhatta X panos. Kyllähän tääkin peli niin voi kärähtää kyllä sitten ihan niinku aikuisten oikeesti huolella. Todella huolella. No nyt se ei enää maksa tälläkään peitsillä kuin 99 euroa. Äsken se oli vielä 100. Euro on jo tipahtanut. Noin ja tuosta noin. Ja sitten karkanttuunin kimppuun. Mut heitetään pikkunen tämmönen koukkukiekka. Kiekka koukku kikanttuunsin kautta. Parikymmentä spinniä kaikanttuuntsia ja sitten karkanttuuniin. Tästä se puuttuu. 4000 X meikäläisestä vielä. 4000 X-panos on maksimivoitto tästä pelistä. 4000 euroa. Euron betsillä. Karkasta on tullut kyllä pinkit ja tuplapinkit lukemattomia kertoja. Olisi se hyvä tästäkin joku semmonen oikein ultimaattinen pommi saada. Oikeesti niin kuin kova osuu. Eikä mitään pelirahaa bonuksia. Noni, 25 kertaheitolla. Vielä vähän päälle lisää herkkua. Meneekö 50? Ei. Disintegration. Noi, ylhäältä noi, nyt taitti mennä yli 50. Kyllä. Mutta. Ei mitenkään ole. Four thousand X. That's all we need. 36, 5, anteeksi. Ja nyt sit semmoset peliliikkeet, että 75 menee heittämällä. Ei. No. Ei minnekään. Siihen nyt hyvät Quantum Bytesi. Kiitoksia. Tämä on aivan tuota ultimaattisen hyvät.
tähän vielä 20. Parikymmentä spinneroista vielä ja sitten kärken tyyniin. No, joko nyt? Ei minne. Kerta kaikkiaan minnekään. Siitä nuo ja siihenpä se hyytyykin. Tarttee tohon alkuun semmoset oikein hyvät wildsit. Wildsit. Siitä vihreät ja nuo. Okay. Siitä nuo. Ja pöks. Sieltä nuo, mutta ei riitä kyllä sen pitemmälle. Tämä spinni. Laitetaanhan vielä. Hetkinen. En tiedä, jos... Joo, tehän näin. Ei lähdetä karkkaan, vaan nyt otetaan tästä se 4000x. Kyllä. 4000x. Siitä siniset ja noi. Hyvä. Olisi tarvittu kyllä lisää apuja vähän. Tähän näin nimittäin. Juurikin näin. Kyllä on sanotaanko, että rullannut pelit niin kuin ihan oikeesti melko lailla okosti. Siitä lähtee noin. Sieltä lähtee noin ja noin. Ja nuo vielä. Ei. Unfortunately. No, 51. Siitä vielä noin. Okei. Okay. Tosta noin. Kaiva. Jaksaa. Tiettikö, mulla on semmonen tunne, että sieltä se 4000x tulee. Ihan oikeesti.
nyt on semmonen kyllä fiilis, että 4000 X on tulossa. 4000 euron kotiutus. Paljon mä en pyydä. Enkä toivo. Enkä haavaa. Nämä pitäis olla paljon paremmat. Näillä ei kyllä mennä kuuhun. Vinkkejä ois. Kattokaa. Hyi. Pinkkiä on vaikka mitenkä. Siihen oranssia. Hyvä. Juu. Big win jo saattiin. Mut tähän tiettekö, ei mene ponaariin. Meneepäs. Meillä on bonuspoinja. Naiset ja miehet ja kaikki. Nytkö tulee 4000X? Nytkö tulee 4000X? Tuoltako tulee? Radiation, muuta jotain kunnollista nyt sinne. Herkkua. Ei! Oi perhonen. Eihän nää. Siellä vielä nauriskella. Ei minne. Ei kyllä 4000X. Pikkusen tuli jotakin takaisin. Hyvä. Mut miettikää, kun se olisi vaihtanut noin niinku premium-symboleiksi, eikä tuommoista kuraa. Niin olisi voinut käristä vähän paremminkin. Mutta laitetaan tämäkin tietenkin. Juu. Kyllä. Näin ne tilanteet muuttuu hyvin äkkiä. Pitäisikö meidän kumminkin käydä sitä karkkaa nyt kokeilemassa? Tämäkin jotakin makseli, niin olisikohan siellä originellipöntössäkin jotakin herkkua sitten meille tarjolla. Käydäänhän kokeilemassa nyt. Ihan orkkis pönttöä myös. Tämä on kyllä jotakin semmoista pienen pientä meininkiä tarjoille tässä koko ajan myöskin. Pinkkejä oli taas vaikka ja mitenkä paljon. Oli toi ihan ok. Tietenkin kaukana 4000 aksesta, mutta semmonen peliraha bonus. Joo, käy vähän sitä karkkaakin kokeilemassa. Krakan tuuninkin puun sitten. Noin ja 50 ja ei kun menoks. Noin, heti 6 €. Puiltaa. Wildi Viilto! Siellä olisi luhari tulossa. Kiitos. Pelitkö alkoivat ruveta niin sanotusti lämpenemään? Äläkä trollaa! Ai. Yhdet lisää Wildit. Mikä on luhari on tulossa? Ei hitto, tää on trolli. On karka. Karka on. Ei pitkään keretty pelaamaan. 47. 3 spinniä ja meillä on karka. Hei. Mitenköhän se on tämä Game Selection. Game Selection. Eihän siellä ole mitään. Tää oli tämmönen lämmittelykarka.
Lämmittelykarka. Sisääntulo. Tervetuloa toivotuskarka. Tervetuloa toivotuskarka. Melkein 100x. Taittaa semmoinen 100x tullut ehkä. No ei ihan. Kyllä kyllä. 3 spinniä ja... Tuleeko 100x? Tulee. Ei. Ei ihan. Ei ihan. Kyllä. Pelivalinnat kun on kohillaan, niin hommat toimii. Se männöö. Näin se männöö, näin se männöö. Tehänpäs kuulkaas semmonen peliliike nyt. Antaa 20 kiekkaa ja Reactoons 2. Käydäänpä sekin testaamassa. Onko sielläkin jotain meille kuuluvaa? Kenties. Nyt jos tulee Wild Wild, niin ei tää oikeastaan mitään hyödyä. Ei oikeastaan mitään hyödyä. Ei tullu. Luharihan sieltä olisi tulossa. Näistä pikkupunaisia näistä. Niin just. Näistä kun olisi pikkupunaiset tullut, niin siitä olisi jotakin hyötyä ollut. Likas on muuten klohu. 17.29. Mietin tässä näin, että pitäisköhän käydä tuolla iloisuuskaupassa. Uuteen astihan se taittavi olla auki. Kyllä se saattapi olla nyt semmonen homma kuulkaapas, että minä pyörähdän tossa pelikirjaimessa vuodissa. Täälläkin on näköjään koko ajan vähän semmoista meiningin tynkää, niin kuin oli Giganttuunsin puolella myös. Näiden spinnien jälkeen 20 kiekkaa Reactoons 2. Sitten mä kloussaan tän homman ja lähden hapottelukaupassa käymään. Kerkeen vielä. Ei paljon, mutta pienet napandeerukset. Snadit napandeerukset. Joo. Sitten Reactoons 2. Ja saattaa olla, että tänä iltana jo putkahtaa, nyt edetään siis lauantaita. Lauantaita 18. marraskuuta, niin saattaa olla, että tänä iltanakin tässä pykäsen tämän videon sitten läjään ja myöskin katseltavaksi. Tai sitten huomenna. Katsotaan nyt, mitä sieltä nelikirjaimista lähtee mukaan, se riippuu ihan siitä, että editointiohjelma huuttaako hoosiannaa. Katsotaan. Kassomme, mikä on meininki. Mutta joo, eihän tässä nyt ihan huonosti kumminkaan käynyt. 4000x jäi tällä kertaa puuttumaan. Ei sitä tiedostossa illan kähmyrässä vähän kokeilen vielä metsästellä sitä. Niin, jospa se sieltä luikahtaa.
Mut se puuttuu kyllä itseltäni vielä. 4000 X panos. Giganttuuntsista. Se puuttuu vielä. No toki monesta muustakin pelistä puuttuu kyllä maksimivoitto. Karkasta on tullut pinkit tuplana ja peruspinkit, niin en tiedä, mutta paljon, monta kertaa. Monta kertaa. Kymmeniä, satoja kertoja. Ja vierekkäin silleen, että ei konnektaa. Kiitoksia. Ihan nyt ollut semmoinen optimaalinen homma toi. Ja nimittäin noi wildit kun menee vierekkäin ja ne ei konnektaa, niin ruutu tyhjenee silloin. Oliko se on 17.33. Vielä 20 ja sitten. Sitten lopetellaan. Reaktuuns 2. Täällä taitaa ollakin nukkumapuuhat jo näin aikaisin meneillään. Viikkovinkkejä. Vähän siellä aukastetaan silmää jo. No noin. Alahan ruveta heräilemään. Ei tähän aikaan minnekään nukkumaan. Lauantai-ilta on aluillaan. Ei ole vielä iltakaan. Ollaan iltapäivän puolella. Nyt! Ylös ulos. Sieltä pöntön puolelta. Mutta minä toivottelen kaikille teille erittäin mukavaa lauantai-iltaa, sikäli mikäli pelailette, mahtavia super, yber, hyber, ultra, vaikka ja mitä voittoja, kotiutuksia, bonuksia. Ja jos menitte moksuja naksautella, niin muistakaa kohtuus kaikessa. Ja näin ikkäästi. 3.5. Ja sitten päätämme tämän raportin täältä tähän näin. Kyllä kai tällä on jo tunti. On, tunti ja 3 minuuttia. Laittaa. Siihen vielä wildit. Noin, hyvä. Sieltä ympyrä. Noin. Lisää vaineja, hyvä. Annapa tähän loppuun vielä sieltä semmonen 1000x, enempää en pyydä. Eka tietenkin bonus ja sitten 1000x. Ja nytten vierekkäin. Ja ei konnektausta. Ne ei konnektaa muuta, ei. Nyt tyhjenee ruutu, kyllä. Mutta siellä ei ollut yhtään wildia, ei tainnut olla. Mitenkä pitkälle nousee tolpat täällä? 79. Mene. Ai, energuuns. Alahan nyt rullata. Uuteen nousuun. Mut siinä näitte. 5083 X-panous maksimi tästä näköjään. Tossa oli. Mut siinä näitte. Ne kun menee vierekkäin ja ne ei konnektaa, niin pönttö tyhjenee silloin. Mut
tuon kyllä oikeastaan näki jo tuosta heti, että ei ollut sille lisää vaildeja niin tulossa. Niin. Ei ollut oikein hyvä toi. Vaikka se nyt tyhjenikin. Vaikka pönttö tyhjenikin. Siihen keltaista, pikkukeltaista. Hyvä. Hyvä. Ja nyt taas vierekkäin. Konnektausta tulee. Sieltä kumminkin lähti, kuulkaas. Ruutu tyhjäksi toiseen otteeseen, mutta nyt olisi pitänyt jatkoa tulla. Ei! No, kyllä täällä nyt pienen pientä semmoista meiningin tynkkää näyttäisi tässä olevan näissä pelilöissä. Mun täytyy katsoa kyllä kelloa koko ajan. 17.38. Älä nyt enää tee yhtään mitään. Minun täytyy päästä kauppaan. Minun täytyy päästä kauppaan. Aikuisten kauppaan. No tietenkin jos 5 000 tulee, niin ei haittaa, vaikka myöhästyykin. Ei haittaa. Nyt vierekkäin ei konnektausta, niin se on bonus. Voi perhonen. Voi perhonen. Aina tämä energuutsi tulee. Se on tämä pikkutyyppi, mikä hyppää tuolla. Hyvä. Sinne lisää wildit. Hyvä, hyvä, hyvä. Tuolta tulee lisää wildit kanssa. Hyvä. No mennä vaan. Sinne konne. Pikkukeltä siihen. Tiputa, tiputa, tiputa. Hyvä. Ei jos kaukana. 93. Ja nyt ei trollaa. Anna bonaari. On bonus. On, on, on. Hyvä, hyvä, hyvä. Voi hei. Menee se bonaari. Menee, menee, menee. Heittämällä. Nyt on bonaari. Juu, hyvä. Jes. Vielä loppuun saatiin bonus. Ja kaivan nyt sinne 135, niin saahan tuo X2. X2, pinkkejäkin ois. On nyt, come on. Come on. Ei taida tulla. Peruskarka. Ei jaksa mennä. Ei jaksanut. Voi hitto. No. Tähän loppuun saatiin vielä. Pönttö auki kumminkin. Kyllä, kyllä. Tää nyt oli aika suuri. That was bad, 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 bad. $50 melkein. No tuli sieltä 50. No eikä tule. Eikä tullu. Ei sitten. Mut hei, näiden sulosointujen säästämänä minä lähden nytten iloisuuskauppaan ja toivotan kaikille vielä kerran erittäin mukavaa lauantai-iltaa, tulevaa lauantai-iltaa, suuria voittoja, mahtavia kotiutuksia, vaikka ja mitä. Ottakaa miljoonat kotiin. Kiitoksia kaikille ja palataan taas seuraavan videon parissa. Urrrr!